Okei, moikka. Nyt me ollaan metsässä. Ja tää on aika viileä tää metsä. Kun nyt on kesä, niin tää metsässä on aika viileä. Oh my god. Hyi, jollakin on tullut ripulit. Tää pitäisi aivo. Siis... Hei oikeesti, miksi täällä näin paljon ripuja? Jollain on ollut vätkäpäivää. Varmaankin sillä. Tuleeks kissalle muka tollanen kakka? No ei varmaan. Kuule, Mutta täällä on paljon juttuja. Joo, mä en nyt... Mun vähän kaveri ei näky, mutta hyvä, että sen päätä ei näky. Sen naama ei näkynyt. Eli nyt me ollaan täällä metsässä. Jup. Ja täällä on kiva täällä metsässä, kun täällä on vähän viileä. Mut... Oh my god! Jonkulla räjähti toi moottoripyörä. Siis, oh my god, tää sieni on niin söpö. Siis kattokaa tätä sientä. Siitä toi sieni on söpö. eli toi tekee syksyn merkin. Syksymerkki, jippi! Mut sitten elokuun 30. niin saatte nähdä mun lentokentän videon, koska mä menen elokuussa lentokentälle. Mä menen lomalle. Mun kaverilla aikoo olla ikävää. Eiks niin? Joo. Ja se ei pärjää ilman mua. Mansikko! Mansikka! Oh my god! Näytä kameraan minkälainen mansikka sitten on. Oho. Ai, nyt näkyy. Se on aika pieni. Mutta silti se lasketaan. Ja tässä on jotain sinistä. Varmaan lankaa. Onko hyvää? Ei varmaan. Mut nytten me vähän tsekataan, koska me ei olla oltu täällä metsässä pitkään aikaa. Siis pitkään. Mä en oo ollut täällä. Sieniä. Ui. Mut noin vähän rumia. Vähän mut siirrytään sieniä. Noniin. Sienet on kivoja, varsinkin ne kärpäsienet, ne on söpöjä. Siis mä haluaisin löytää semmosia niinku hyviä kärpäsienejä. Onko se mun puhelin mukaan? Joo. Mun puhelin. Okei. Joo, sori, otetaan vähän pikku pysähtymistauko. Mä annan mun kaveri. Sitä taustakuvaa ei saa nähdä. Joo, me ei näytetä mun kaverin taustakuvaa. Joo, ei todellakaan. Joo. Joo, älkää ihmetelkö mun kaverin nauraa. Mä ihastelen. Älä nyt sano, että sä ihastelet. Et sano. Sano jo. Sori, mutta te ette kuulu mitään. Joo, mennään. Tässä on se kärpäsieni, mitä täältä metsästä löytyy. Joo, mun kaveri näytti semmoisen hyvän kärpäsienen, siis toi on hieno. Oli viime vuonna. Siis viime vuonna. Mä luulen, että se oli 2 vuodessa. Eli 2022. Ei. Muovia. Sieni. Sieni. Siis tää metsävideo aikoo olla aivan hyvä. Siis jos te ootte innoissaan Patrician videoista, Robbe-videoista, Lakon videoista, Derian videoista, jostakin videoista, tubettajista, mistä te tykkäätte, niin kommentoikaa, mikä on teidän lemppari-tubettaja. Niin. Miksi sä nää kaikki tällaiset? Ei olekaan. Torunpuhelin. Niin. Tässä on se hieno lampi, mikä on tässä nyt nopeaan. Kerran sitä umpeen. Oho, tossa on lampi, mitä ei niinku vähän näy. Tässä sitä niinku vähän näkyy, mutta ei niin paljon. Mä muistan, että kun mä olin mun flip-flopeilla, mulla ei ollut saappaita. Mä muistan, kun me oltiin flip-flopeilla täällä metsässä ja mä olin menossa tonne puolelle.
Niin mä aikoisin melkein jäädä jumiin, mutta sit mun flip-flop oli niin kurainen, että se piti pestä. Siis mä muistin. Wow! Mä aikoisin melkein kaatua. Muut hyvät, että mä en kaatunut. Täällä on nyt vähän paljon puita. Aika paljonkin. Sama puu, joka ärsyttää joka kerta. Näillä kurasaappailla on nyt vähän... Sieni. Nyt zoomaa sitä minisientä. Minisieni. Minisieni. Oh my god, minisieni. Maailman pieni sieni, mitä mä oon ikinä nähnyt. Hei, mä oon nähnyt pienellä. Tossakin. Oh my god! Miksi tää sateenkaari? Sateenkaarilehti, mitä ihmettä? Se on kyllä kävyssä. Se on kävyssä. Tyypit, onko te ikinä nähnyt tämmöstä kävyssä? Kommentoikaa, jos ootte. Siis tää on varmaan hieno, mutta kommentoikaa, jos te ootte nähnyt tämmösen. Okei, sit jatketaan vähän matkaa. Täällä on vähän vanhoja tavaroita, mitkä on raastunut. Ei kauheasti oo enää matkalla. Täällä on vähän ruostuneita juttuja. Jiin kanssa metsässä. Talvella. Niin, kato. Oh my god. Te löysitte luun talvella? Hei, come on. Täällä on monta luuta. Oh my god. Sieni. Sieni. Täällä on myös ruosteita juttuja. Okei, mä menen pienestä kautta. Hienommasta siis. Ruosteita juttuja. Ruostunut. Ai hitto. Ruostuneita. Sitten täällä on vielä, eikö se ollut suo vai lampi? Ei kun mennään aion, pitikö meidän mennä tästä kautta? Tässä se oli, mut kun nyt kaikki vedet on loppunut. Eikö tää? Siis oja. Sori, että mä sanoin vähän väärin, mutta mä en tiennyt, että se oli oja. Mutta se oli oja. Hieno, ei heinää täällä kato. Ei vielä kypsä. No, ei vielä. Odotetaan ennen kuin on kypsää vehnää. Ups. Mä sanoin taas väärin. Sori kaikki. Heinää. Siis heinää. Sori kaikki. En meni sitä koska sitten. Ui, tossakin on sieni. Sieni on tossa. Okei. Anyway. No voi. Mäkin sain ehkä hyttysen pistaksen. Mä tuun ihan sitä yhtä puuta, mitä täällä oli tuossa. Oikeesti lähdistä mun käden. Oh my god. Oikeest vai? Oh my god. Ja se puu on... Tuossa se puu on. Tää on syyllinen. Syyllinen puu. Pistäkää tähän. Ja Ai tällaista siellä. Tää on kuivunut vähän. Mitäks siellä? muistan. Siis mitä ihme. Mitä täällä on? Mikä toi on? Unboxaus. Jee, unboxaus. Nyt tulee unboxaus-video. Mä teen sen toisella partilla.